mun uusi mine-video. Mun viime mine-video oli semmonen, että tutustutaan Minecraftiin. En osaa tehdä mitään. Ja kiitos viime äänityksen. Se meni pieleen, koska mä nauhoitin sitä mun isovelin puhelimella, mutta isovelin puhelimesta loppui aika. Joten kiva. Mä joudun tekemään nyt tämän äänityksen uudestaan. Mut tervetuloa seuraavaan videon pariin. Täällä me ollaan ja mä taisin spawnata akasia-biomille, joka on oikein hyvä juttu, sillä täältä löytyy puuta. Mitä täällä on? Ainakin laamoja näkyy tuolla valkoista. Mulla on ruokapolkit tänne, sydämet tänne. Täällä on puuta vuoristoa ja mitään ei näy. Joten no. Mitäs täällä voisi tehdä? Lähdetään seikkailemaan vähän. Tai no siis ihan sama. Noin. Mitäs voisi tehdä? Ai niin, mä unohdin panottaa muuten Rauhaisalle. Mä en selviä ilman Rauhaisaa. Noin. Nyt tää Rauhaisa. Mitä mä teen? Halloo. Noin. No, tää näyttää olevan vähän tämmönen. Miksi mä näytän mun pepää? Mun yksityisalue näkyy. Hihi. Joo. Aika hyvä, kun toinen näyttää oman Ja sit mä katon ylös. Just. Mitä tää Minecraft-video tuleekaan? Ai, pelkkää huumorin tajuako? No ei. Mitä? Tässä on kulunut viikko, eikä mä oo saanut tehtyä tätä valmiiksi. Tätä Minecraft-videoa. Siis tätä yhtä pelkkää Minecraft-videoa. Joten täällä me nyt ollaan. Seikkaillaan vähän, mitä täältä löytyy. Wow, tosi hieno paikka. Täällä on puuta. Miksi tässä kestää niin kauan aina hokottaa? Mitä noin äsken? Tai possuja ja laamoja. Vitsi, ne on niin ärsyttäviä. Tässä kestää niin kauan. Ja se jää sinne lilluaan, mutta ratkaisu on tämä. Ihan sama tosta puusta. Mä en saa sitä. Ja sitten otetaan. Mennään valikkoon. Joo. Noit saadaan tehtyä pikkusen. Mä teen nyt yhden. Vain yhden craftin sabun. Joo. Nyt me tarvitaan keppi, että me voidaan tehdä meille hakku. Joo, kiva. Istutetaan ne tänne. Vaikka toi tohon ja tonne. Näin. Homma hoidettu. Sitten hakataan lisää. Saataisiko? Sieltä saatiin keppejä. Tai siis keppi. Sitten pistetään craftit. Hei, miksi mä
Siis Mä en pysty tekemään... Siis mitä? Eiks mä pysty tekemään hakkua? Asiaan tarvii toisen kepin. No vitsi. Vitsin hitsit. Mä haluan tehdä hakun. Ai niin, näistäkään nyt. No kiva! Puumiekka. Ja sit hakata. Tää menee yhtä hitaasti. Mitä täältä muuta löytyy? Muuta kuin Minecraftin mitkä se sana olikaan? Minecraftin hyödyttömintä blokkia. Minecraftin hyödyttömin blokki on dirtti. Paitsi jos haluaa pitää maansa siistinä. Oliko toi muuten Roinded-portaali? Oliko toi Roinded-portaali? Onko tuo Roinded-portaali? On. Siis vaan kaivaa, että päästään Roinded-portaaliin. Ai. Just.